Oikeastaan sitä, että miten minä olen tänne eksynyt, sitä pitää kysyä vanhemmilta. Minä olen syntyperäinen outokumpulainen. Mutta kävin aikani maailmalla ja päätin palata takaisin, koska kuitenkin niin veri vetää kotikonnulle ja paikka, jossa on hyvä olla. Ja tässä nyt ollaan 2 vuotta oltu paluumuuton jälkeen Outokummussa, eikä ole päivääkään kaduttanut. No, Outokummussa on mahdollisuus tehdä asioita. Et niin nuorille kuin vanhemmille niin löytyy harrastusmahdollisuuksia ja tilaa tehdä juttuja. Et monien mahdollisuuksien paikka sen vapaa-ajan suhteen. No, kyllähän se Outokumpu sanan kaikissa varsinaisissa merkityksissä. Puhutaan tästä mäestä, puhutaan Outokumpu Oy:stä, joka aikanaan antoi puolelle sukua työtä, ja nykyään se Outokumpu antaa minulle sen työn. Vaikka ei puhuta niinkään mäestä eikä enää entisestä yhtiöstä, vaan tästä Outokummun alueesta. No, tämähän oikeastaan vanhan kaivoksen alue on outokumpulaisten yhteinen olohuone. Eli tänne voi kuka tahansa tulla aikaansa viettämään, kuka milläkin tavalla. Ja siinäkin suhteessa niin vanha kaivos kun ympäri vuoden antaa niitä mahdollisuuksia tähän olohuoneoleskeluun. Ettei tarvitse löhötä sohvalla, voi tulla vanhan kaivoksen mäelle ja nauttia täällä säästä, näköalasta, seurasta. Siinä se on.